Näin äänestät ennakkoon. Voit valita, äänestätkö vaalipäivänä vai ennakkoon. Voit äänestää ennakkoon 15.-21.5.2019 missä tahansa ennakkoäänestyspaikassa. Ota äänestykseen mukaan henkilöllisyystodistus, esimerkiksi passi, henkilökortti tai ajokortti. 1. Näytä henkilöllisyystodistus vaalivirkailijalle. Virkailija tarkistaa sen ja antaa sinulle äänestyslipun. 2. Mene äänestyskoppiin. Kirjoita äänestyslippuun selvästi sen ehdokkaan numero, jota äänestät. Älä kirjoita äänestyslippuun mitään muuta. 3. Taita äänestyslippu keskeltä. 4. Palaa vaalivirkailijan luokse. Hän leimaa äänestyslipun ja antaa sinulle ruskean kirjekuoren. Laita äänestyslippu kuoreen ja liimaa kuori kiinni. 5. Vaalivirkailija pyytää, että allekirjoitat lomakkeen. Allekirjoituksella vakuutat, että olet itse täyttänyt äänestyslipun, saanut siihen leiman ja sulkenut sen kirjekuoreen. 6. Lopuksi virkailija sulkee vaalikuoren ja lomakkeen keltaiseen lähetekuoreen.